Oikein hyvää päivää taas ja tervetuloa tähän, tai iltaa ja tervetuloa tähän huuhailun hetkinen kuudenteen talvihuuhailuun mukaan. Ja tämä on nyt sitten perinteinen jouluaatto huuhailu. Ja täytyy sanoa, että eilen kun tein sen aaton huuhailun, niin siitä mahtavasti maahan kuitenkin tuli edes vähän enemmän lunta, kun entisesti jo ehti sulaa pois. Tässä näkyy vähän meidän talon valoja. Tuolla yhdellä parvekkeella on vilkkuvatkin valot ja tuolla näkyy itse asiassa nuo meidän parvekkeen valot. Tai siis, ei kun siis keittiövalot tuolla noin. Siellä näkyy meidän keittiömme ikkuna. Mutta tosiaan lähden nyt sitten tämän taas tekemään ja perinteisesti nykyään tykkään aina lähteä tuonne suuntaan, niin kuin lähtisin Helsinkiin, mutta en sentään mene. Vaan tykkään vain jostain syystä nykyään sieltä kiertää kylälle. Näin jouluaattona. Tänään on siis lauantai 24. joulukuuta. Samalla tässä tulee muuten myöskin lauantain perinteinen kävely tehtyä, että molemmat yhtä aikaa. Ja siinä näkyy vähän taas jouluvaloa naapuritalosta. Mutta joo, tällaista tällä kertaa. Ja täytyy sanoa, että kyllä nyt on oikein mukava sää, kun joskus on ollut vähän huonompikin, vähän pakkasta ja sitten vähän edes enemmän lunta ja kauneutta maassa. Nykyään tämäkin reissu on mukavampi tehdä tätä kautta ennen kuin tänne on uudistettu nämä valot. Ja on niin hienot valot. Näkee hyvin. Yllättävän paljon liikennettä täällä näin. Joko minä lähdin paljon aikaisemmin kuin yleensä tai sitten joku muu syy on. Rengashuolto meni siinä ja kaikennäköistä muuta. Yleensä kuitenkaan ei näin paljon autoja ole näkynyt tällä matkalla. Taas tulee auto. Ja tässä näkyy taas naapuritalojen valoja hieman tuolla. Huhhuh, tuolla on vastapäätä yhtäkkiä näkyy aikamoiset vilkkuvat valot, joita en muista muina vuosina nähneeni. Sekä tuolla näkyy sinistä ja punaista valoa, joista punainen valo vilkkuu. Ja itse asiassa tästä näkyy myös meidän naapuritalon pihakuusi. Meillä ei itsellämme taida edes olla tänä vuonna minkäänlaista pihakuusta. Pitääkin takaisin tullessa käydä katsomassa vielä sitä pihaa. Onko edes pyöräkellarin valoja? Viime vuonna nimittäin ei ollut myöskään pihakuusta, mutta pyöräkellarin valot oli. Nyt olen kävelemässä ikään kuin sitten kylälle päin taas. Ja tästä sitten taas näkyy tämä talon pihakuusi, jossa veljeni ennen asui. Joskus olen mennyt sen edestä tuolta noin tietä pitkin, kuten muistaakseni viime vuonna. Mutta tänä vuonna ajattelin jatkaa vielä enemmän tänne kylälle päin ja kääntyä vasta siitä, mistä yleensä aika usein olen lauantaisin kävellyt. Tässä taas hienosti puiden läpi näkee saman joulukuusen, minkä jo eilen näytin. Aaton huuhailussa tosin en saa sitä kovin hyvän näköiseksi, mutta kuitenkin hauskasti loistaa puiden välistä. En tajunnutkaan, että se näkyy tänne näin hyvin. Tai sitten minä en ole kävellyt yhtä useasti tänne jouluaattona tai jotain, koska jotenkin usein jäi nyt kuvaamatta koko puu, mutta täältähän sen pystyisi jouluaattonakin kuvaamaan. Jatkossa täytyy muistaa.
Ja tuolla on sitten tämän yhden kerrostalon paloja, joita näkyy tuolla päin. Ja sitten tuonne entisen lähikaupan. Ja sitten siinä on se yksi pizzeria, niin sen kohdalta ajattelin kääntyä kävelemään taas koulukeskuksille päin, niin kuin usein lauantaisin. Tässä myöskin kylälle mennessä huomasin eilen, tai oikeastaan tullessa huomasin, että tuolla yhdellä parvekkeella on aika hurja vilkkuva valo myöskin. Ja täytyy sanoa myös sen verran, että en ihan varma ole, tulenko tätä kautta takaisin tältä reissulta, niin päätän kuvata se jo nytten. Ja sitten tuossa on tuo lähikauppa. Tai entinen lähikauppa ja sen vieressä oleva parturi, josta loistaa taas valo. Baari on suljettu ja kauppahan on muutenkin suljettu ollut jo pitkään, niin siellä ei loista mitään. Ja noita valoja, jotka tuolla loistavat, niin niitähän on saanut myöskin ihailla jo koko joulukuun tuossa yhdessä lähitalon pihassa. Taas perinteisesti. Tätä en ole tainnut missään huuhailussa mainita, mutta Pizza Express on vaihtanut nimensä. Sekin on tässä samassa talossa kuin tämä entinen lähikauppa, niin muuttanut nimensä Sipoon Express Pizzeriaksi. Ja siellä on tällainen vilkkuva nauha. Tästä näkyy hieman tuolla pienet pisteet, jotka lepattavat niin nämä hautausmaalle johtavan tien vieressä olevat soihdut. Muuten nyt sitten jatkan tästä eteenpäin tänne matkaa normaaliin lauantaiseen tapaan. Usein myös tällä huuhailulla olen kuvannut tämän ruotsinkielisen lukion valoja, mutta nytpä niitä ei ole, kun tämä on peruskorjauksessa. Sen sijaan on kirkas työmaavalo, joka ei ole kovin tunnelmallinen. Sen sijaan tuolta yhdestä talosta, jossa on niitä opiskelija-asuntoloita, niin sieltä loistaa joku valo, joka vaihtaa väriä mukavasti. Jännä sattuma on se, että tämä huuhailu menee samaa reittiä kuin talven ensimmäinen huuhailu. Silloin en huomannut mitään, toisaalta silloin oli päiväkin. Nyt huomaan, että tuolta näkyy tuon yhden osan valot, joka on entistä yläastettani, joka säilytettiin. Ja lumihiutaleita ikkunassa myöskin. Nyt jos olisi perinteinen lauantai-kävely, niin menisin tuosta noin, mutta enpä mene, koska tämä on taas sitten jouluaaton perinne ollut jo jonkin aikaa, että haluankin mennä tänne päin suoraan. Niin kuin perjantaisin nykyisin aika usein. Ja sitten sen keksin itse asiassa jo toissa vuonna, että menen tien ylitse kuitenkin tässä heti, enkä vasta myöhemmin, niin kuin joskus kävellessäni tätä reittiä, koska tässä sitten näkee tuon yhden kaupan valoja mukavasti sekä myöskin tuon yhden parturin. Eli tässä kohdassa nyt sitten menen tien ylitse näin. Ja viime vuonna minä tein myös suoran version tästä joulupäivänä, mutta nyt tänä vuonna en taida tehdä. Mutta tässä näitä kaupan valoja. Perinteinen kanssi on tuolla, mutta se ei pala tällä hetkellä, mutta kesäkahvilassakin on kyllä ikkunoissa valot ja muuten ihan hauskat valot siinä. Ja sitten tästä kylälle päin. Jotkut paikat aion hypätä myös tällä kertaa ylitse, mutta tätä paikkaa en. Sen sijaan nyt valot eivät ole kuusessa, vaan on kuusessakin näköjään jotkut pienet valot, mutta tässä parturissa on näköjään muu jännä valo tuolla alhaalla. Ja vielä joku diskopallon näköinenkin tuossa. Mikä ihme, jotain ihmeellistä kiiltävää. Ja sitten taas tuossa ravintolassa ei näköjään ole tänä vuonna minkäänlaisia valoja.
päätin yhden ison oon kanssa tehdyn huuhailun kaltaisesti mennä tänne Sipoon lukion pihalle katsomaan, että täällähän on ikkunassa mukavat joulukoristeet, paketteja ja tonttuja jälleen. Kuten joskus aiemminkin. Ja näin olen saapunut taas keskustaan. Hautaustoimiston ikkunassa on tällainen jouluasetelma. Ja sitten keskustassa pystyy kuvaamaan taas tätä valopuuta, joka tänä vuonnakin on tässä entisen kuntalan edessä. Ja siellä tietenkin samaan kuvaan mahtuu hienosti tuo joulukuusikin, jota kuvasin jo yhdessä huuhailussa aiemmin päivällä. Tästä näkee vielä hienommin tämän kuusen lähempää. Ja sitten matka jatkuu tänne alaspäin. Tämä on ollut yksi tapa myöskin jo jonkin aikaa, että aina menen mieluusti tänne alaspäin tässä jouluaaton kävelyssäni vielä. Ja sitten täältä tällä kertaa kyllä vähän tulee muokattua tätä näin, kun tuossa viime viikolla huomasin, että yhdessä huuhailussa, että on eräs jännä valo yhdessä paikassa, niin sen haluan kyllä nyt sitten tällä kertaa näyttää pimeässä, niin nyt sitten aion nousta tällä kertaa toista reittiä ylös, mutta tästä taas sitten myöskin kuva näistä valoista otetaan. Näin. Mutta nyt sitten matka jatkuu tänne alaspäin. Nyt olen kävelemässä täällä kauppojen luona ja huomasinpa tämän, että tästä on purettu tästä huoltoaseman ympäriltä jo aidat pois, tai entisen huoltoaseman ympäriltä työmaa-aidat pois. Kovin hyvin eivät näy toiselta puolelta varmaan paremmin, mutta ne sitten joskus toisten esitellään uudelleen. Tätä perinnettä en jätä välistä, eli näytän kun tuolla on tuo kotipizzassa tuo poro jälleen, jonka viime vuonna bongasin. Enkä myöskään tätä perinnettä, että tästä näkyy hienosti nämä molempien kauppojen valot. Eivät kovin ihmeelliset tänäkään vuonna. Tästä sitten näkyy tämä kylätie. Vanhat lumihiutalen valot näkyvät tuolla noin palavan. Ja sitten tuolla päin on se uusi paikka, minkä tuossa viime viikolla bongasin ja jota olin ajatellut käydä katsomassa, mutta tajusin, että se tulee varmasti näkyvän myöskin uuden vuoden aaton kävelyssä, kun tuonne päin menen, ja muutenkin siinäkin olen vielä näyttänyt valoja, joten jätänpä sen näyttämättä kuitenkin tässä näin. Sen sijaan lähden kävelemään tästä ihan normaalisti tänne, minne muutenkin lauantaisin kävelisin. Ja tätä reittiä kotiin sitten taas muutan vähän perinteitäni siis. Ennen olen vielä mennyt tuosta ylös tuonne apteekin eteen ja käynyt sielläkin kuvaamassa valoja, mutta siellä ei kovin mitään erikoista tänä vuonna myöskään ole, joten tällä kertaa teen ihan näin, että käännynkin tästä kävelemään suoraan kotiin. Ja tosiaan uutena vuotena, kun tulen Kuntalan ohitse, niin siinä taas näkee Kuntalan perinteiset valot, ja sitten menen tuonne päin, niin sitten näkee nekin valot, mitkä jäi nyt tässä esittelemättä. Tehdään tällä kertaa näin. Nyt olen sitten jo kotipihassa, ja täytyy sanoa, että ei ollut matkalla kauheasti kuvattavaa muutakaan. Yksi paikka on, mutta sen päätin kuvata myöskin uuden vuoden aattona taas. Niin saa vähän siihenkin vielä lisää sisältöä. Tosin tänä vuonna varmasti sisältöä riittää, koska aikomuksena on taas mennä Helsinkiin, jossa järjestetään normaalit juhlat. Mutta se on sitten seuraava huuhailu varmaankin. Huomennakin kyllä taidan käydä kävelyllä, mutta silloin päivällä. Enkä tee siitä huuhailua.